Moikka! Tänään kuvata videon, missä mä näytän teille tai kerron teille, luen teille mun vanhoja Facebook-julkaisuja. Mä en tiedä, minkä verran näitä on tehty. Mä en ainakaan nähnyt kun ehkä yhden tai kaksi, jotka olisi tehnyt tällaisen kyseisen videon. Mut anyway, mä ajattelin kuitenkin kuvata sen tänään. Yksinkertainen syy, miksi haluan sitä kuvata, on se, että siis mähän on ollut erittäin säälittävää noloa. Cringe suomennettuna, tai siis suomalaisittain sanottuna. Ja siis kun mä katsoin näitä julkaisuja, mä olin vaan silleen... mitä mä oon kehannut julkaista jotain tällaista, mitä mä oon julkaissu. B, onneksi mulla ei ole silloin Facebook-kavereet paljon. C, onneksi mä en tehnyt mitään YouTube-videoita tai mitään silloin, koska oikeesti mä olin niin kuin maailman noloin ikinä. Jotka ootte nähnyt sen video, missä mä näytin mun pissiskuvia, niin tiedätte jo, miten hirveän näköinen mä oon ollut, niin mä voin sanoa, että mä en ole yhtään sen fiksumpi ollut päästäni. Mä en väitän nytkään olevani mikään Einstein vieläkään, enkä tule koskaan olemaankaan, mutta ainakin voi sanoa, että en tällaisia julkaisuja enää Facebookiin kirjoittaisi kuin mitä mä silloin olen julkaissut. Mutta eikä mä katsota, mikä on mun ensimmäinen julkaisu, minkä mä oon tähän ottanut mukaan, ja varotan, myötähäpeä tulee olemaan erittäin suuri. Tosiaan ensimmäinen on 16. joulukuuta 2010 kirjoitettu. Tänään aivan parast FT, yksi henkilö. Oltiin keilaamassa, sit vei sen syömään, DD, kun silloin oli synttärit. Ei kun silloin oli suh synttärit, huutomerkki sydän. Ei vittu, meillä oli kyllä hauskaa, DDD, rakastan sua, huutomerkki BFF, huutomerkki sydän. Sanon tässä nyt, että tosiaan pahoittelen kielenkäyttöä, tässä ei ole kauhean kaudesta kielenkäyttöä, mutta siis mikä tää niinku 2.DDDDD, BFF. BFF! Mä en ikinä tuu unohtaa, kun käytettiin sanaa BFF, sit laitettiin silleen sydän, hirveen sydänraiskaus, sitten ykkönen siihen, ja sit oltiin silleen, oh my god, toi on paras kaveri. Mä miettinyt sitä, pitäisikö nytkin niinku mun nykyisille paremmille ystäville kirjoittaa sydän, ykkönen ja BFF. Mä en tiedä, jotka elätte 2000-luvulla, tai olette syntynyt 2000-luvulla, että onko teillä ollut tällaista BFF-juttua, että laitettiin BFF ennen. Vai laitatteko kenties nykyään, mutta ainakin te, jotka olette sanotaan 90-luvulla syntyneet, niin ainakin varmaan muistatte tämän ajan, niin kuin myötähäpeä on erittäin suuri ainakin minun kohdallani. Jos ei teillä vielä tullut myötähäpeä, niin älkää pelkkö, kyllä se tulee kohta, mutta mulla on nyt jo ihan hirveä myötähäpeä. Seuraava on 21. joulukuuta 2010. Jos 30 tykkää puhua Facebookissa pelkkää espanjaa 2 viikkoa XD, en osaa sulvimia. Siis tässä on tosiaan 8 tykkäystä. Ja miten mitä mä olisin puhunut, jos olisi tullut se 30 tykkäystä, ihan kun olisi tullut ikinä. Mutta jos olisi tullut, niin mitä mä olisin puhunut espanjaa, kun mä en sitä osannut. Järki hoi, älä jätä. Seuraava sitten 22. joulukuuta 2010. Joulu ja sit isolla lomaa. Hymiö, sydän, hihi. Huutomerkkiä, hymiö. Yes! Piti päivittää joululomaa Facebookiin myös. Voi vitsi, että on hienoa. Siis en voi laittaa yhtä tai kahta sydäntä. Siinä pitää olla toi 10-100 miljoonaa sydäntä tossa niinku. Mikä vaivaa oikeesti? Mä vaan kestän itseäni. Siis tässä syy, miksi mä sanoin, että mä oon oikeesti ollut nolo nuorempana. Oikeesti. Seuraavaksi sitten 9. aina menee ihmiset taaksepäin. 9. joulukuuta 2010. Joo, ihan käynyt vielä 7 kertaa hammaslääkäri. Sitten toi merkki, mikä laitettiin aina, toi viiva, piste, viiva. Varsinkin se, kun sattui vitusta kun ne poraa. Siitä huolimatta, vaikka mulle laitettiin 3 puudutuspiikkiä. Hymiö. Aika paha. Ai Krista, mitä sä oot kärsinytkään. Voi elämän kevät. Oikeasti mä oon käyty tosi paljon hammaslääkärissä mun elämässä. Mut siis tää niinku, että siis oh my god, 7 kertaa pitää vielä käydä hammaslääkärissä. Herra jästäs montako kertaa mä oon nyt käynyt hammaslääkärissä. Ja edelleenkin mä oon selvinnyt hengissä siitä. Mut niinku, sit mun piti vielä ilmoittaa 3 puudutuspiikkiä. Mä oon kova ja mä oon aika paha ja mulla on hirveitä reikiä. Joten mulla piti laittaa 3 puudutuspiikkiä, kun yksi ei riittänyt. Kovis. 8. joulukuuta 2010 ja nämä 2 seuraavakin on samana päivänä kirjoitettu. Jos sydäntäsi kirpaisi, siellä vähän jos kuolisin, kommentoi sydän. Lisättävä sen jälkeen statukseen sinne näet, kuka välittää sinusta, kuka ei. Yksikä ei tykkää, ei musta välitetä. Mä oon niin yksi. Oi, on kyllä surullista, kun yksikä tuli. Mä oon varmaan oikeesti niinku itkenyt kotona ollut. Niin, kuka ei välitä musta, kuka ei kommentoi Facebookiin, mulla sydäntä kirpaisi, jos mä kuolisin. Ylipäätään nää niinku, jos sydäntäsi kirpaisisi, jos välität minusta edes vähän, teet tolleen, jos tykkäät minusta edes vähän, jos olet edes vähän kaunis, jos olet edes 0,001% kaunis, niin tykkää tästä. Niin kuin tällä yhtä kukaan ei tykännyt noissa, koska niinku... Jos mä nyt laittaisin tollasta, niin... Yes. Tosiaan niin kuin mä äsken mainitsin, tää samalta päivältä, torstaipäivä. Eikö torstai best päivä ever, tai BVA, ja sitten tollanen outo hymiö, sitten sydän. Yes, torstaipäivä best, se piti ilmoittaa Facebookiin, herran jästäs. Nyt seuraavalla viikossa mulla on jotain kivaa, niin mun on pakko ilmoittaa se Facebookiin, ja mä en kerro mitään. Sitten jos kun kysyy, no, mitä tapahtuu? En mä kerro, tai tuu chat. Aina toi sama, niinku Krista.
onneksi me eletään nyt vuodessa 2018, ostin sen 8 vuotta. Eli mä olin 15V vastaan, nykyään ihmiset 15V. Kyllä menee hyvin. Mulla on mennyt hyvin niinku... Ai. Toivottavasti tosta päivä, mitäkö silloin tapahtuu. Oli kyllä varmaan aika jännä päivä. Ja tämäkin on samalta päivältä. Elämä on vaan niin syvältä. Huutomerkki. Deep, 15-vuotiaana elämä ei ollut syvältä. Ja sit se, et eka äsken niin mulla oli tosta päivä best, mut sit kuitenkin elämä on hirveän syvältä. Ja vähän menee ristiriidassa toisessa kanssa, mutta siis ei tästä voi Krista kuule. Sä et öönhänyt vielä mitään verrattuna tähän päivään asti, niin ja tässä vaiheessa mulla on elämä syvältä, niin voi kuule. Grow up. Se on mun vinkki 15-vuotiaalle Kristalle. Toinen joulukuuta 2010. Tänään ensimmäistä kertaa luistele tänä vuonna FT Hanna at Company. Mut siis tää oli tää, kun pitää kova kirjoittaa aina joku sana tohon niinku englanniksi perään. Ja siis mä en osannut englantia hyvin, mä just ymmärsin mitä company tarkoittaa. Mä varmaan joutunut kysyä mun veljettäkin, että miten sanotaan kumppanit englanniksi tai jotain vastaavaa. Kyllä mä siis edelleenkin kun mä puhun suomea, ainakin kirjoitan, mä käytän aika paljon englantilaisia sanoja, mut siis mä ymmärrän mitä ne tarkoittaa, se on eri asia. Tässä mulla oli pakko änkeä aina väkisin, niin kaikki on silleen, että vitsi Kristo on hyvin englanti. Ja mä osasin pari sanaa englantia. Joo, parasta. Av tai aa, venaan et saa nää Hannan keskimmäisen silloin, joka maailman söpöi vaaveli. Ja siis se ei ollut tossa enää kyllä ihan vauva, mutta siis voi Krista. Mä oon oikeesti miettinyt, mä oon kysynytkin Hannan monkin, mitä se on jaksanut mua kaikki nämä vuodet. Siis mä ymmärrän ehkä nykyään jollain tavalla, mut en silloin 2010-11 vuonna, kun mä olin hyvä pissis, mitä se on jaksanut mua. Mä olin niin rasittava, mä olin hirveä, mä olin vaan mä leitän sanat tähän, koska niinku ihan hirveetä. Nyt me päästäänkin edelliseen kuukauteen, 30. mikä tää on? Mä oikeesti joudun 5 minuuttia varmaan miettiin, marraskuu tosiaan, 2010. Jos et kadu, että tutustuttiin, niin kommentoi sydän. Vitsi, mä oon Facebookilla 3 sydäntä tossa. Tää on sä kyllä isot uploadit. Oikeesti jos yksikin mun kaveri, joka on tuntenut mut 2010, 2011, 2012 vuonna, niin anteeks, mä oon tosi pahoillani. Niinku anteeks. Ootte best, kiitos, että olette kestänyt mua ja anteeksi ihan hirveästi, koska mä olin aivan järkyttävä. Siis oikein niinku, Krista, mä oon oikeesti varmaan itkenyt kotona silleen, mulla oli vaan 3 kommenttia, musta ei välitä. Nyt, koska mä Facebookissa saa kommentteja, voi elämän kevät, mua on hirveetä, voi, se on kyllä ihan hirveä kriisi, Krista, mä ymmärrän sua, voi ei. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin, on 22. marraskuuta 2010. Lääkäris tänään, FT Mutsi, 2.d, pitu homo. Angina, nieluviljely, hyi vittu ja niin edelleen, .. Tää oli siitä aikaa, kun pitää aina sanoa vitun homo kaikille sille vitsillä kavereille. Oi vitsi, se oli kyllä hieno juttu. Sit toi niinku... Siis mä oikeesti voin sanoa, että näin aikoina mä esitän olevan niin kova, että mä kiroilin paljon enemmän Facebookissa näin aikoina kuin mitä mä nykyään. Kyllä mä edelleenkin joskus saatan kirosanaa laittaa, mutta en tosiaankaan näin paljon kuin tässä. Me saa tukehtua, kun tää on niin hirveetä. Mitä teille tulee mieleen, kun te luette tän julkaisun kommentoikaa tonne alas, koska niinku mulle ei tuu muuta mieleen kuin, että niinku mä haluan vajota maan alle, kun mä oon ollut tollanen. Niinku Krista, sä oot 15-vuotias, sä oot käyttänyt kuin pieni kakara, mut mä olin Krista, käyttänyt kuin pieni kakara, koska mä voin. Tässä oli 10 mun erittäin noloa julkaisua Facebookissa. Jos haluaisit toisen osan, niin heittäkää peukut ylös. Mä en tiedä, haluaisin tehdä enää, koska tää oli todella myötähäpeä asiaa. Jos sulle kasvoi tai tuli myötähäpeä, niin kerro se tonne kommentteihin. Jos ei tullut, niin olet ihmeellinen ihminen, koska tässä ei ollut mitään muuta kuin vaan noloja julkaisuja, niin ei yhtään normaalia, koska ei ole ikinä ollutkaan normaali, ei sille kukaan koskaan väittänytkään, niin mutta kunhan vaan sanoin. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, heitä ihmeessä peukut ylös, kommentoikaa alas, mitä mieltä olitte. Muistakaa tilaa mun kanava, muistakaa, että ihan niin rakkaita ja rakastatte teitä kaikkia ja me nähdään mun ensi videossa, joten moi moi! Mua. Jos ei oo hiki, sen takia täällä on kuuma, niin vähemmästäkin tulee hiki, kun näitä lukee. Voi Kristo.